No aloitetaan nyt sitten. Tämähän on siis Werner Ruotsalainen dokumentaristi. Hän on nyt filmannut vuosikaudet ja kerää materiaalia näiltä seuduilta ja on käynyt täällä meidän Savottakämpällä aikaisemminkin. Ja nyt olin sitten tämän Jenni Kirveksen tilaisuuden yhteydessä, niin hän oli tulossa tänne ja ehdotti sitten, että pidettäisiin tämmöinen, sanotaan nyt, varttuneimman kyläyhteisön haastatteluhetki, että puhutaan vanhoista jutuista ja ajoista. Ja sen enempää valmista ohjelmaa ei varmaankaan ole, mutta oletan, että kun nyt saadaan juttu käyntiin, niin se sitten vähän rullaa niin kuin itsestään eteenpäin, että olkaa hyvät ja siitä se kai lähtee. No, minä ainakin aloitin Korkosken koululla. Eka luokalle meni tuohon terveystalolle. Raita Lankinen oli opettajana silloin ja ei ollut hyvin iso luokka siinä ja siinä oli opettajahuone oli siinä keskellä siinä, kun ulkoa mentiin ja sitten siinä oli keittäjä oli yläkerrassa ja karttahuone oli sitten vielä siinä perähuone ja siinä pitivät aina seurojakin välillä ja jää mieleen se ja eipä siinä ollut pitkä koulumatka, kun pari kilometriä oli kotoa siinä. Ja onhan se vähän toisenlaista kuin nykypäivänä. Ja eiköhän ne ollut ne, kellä oikein ihmeellisiä ne vaatteet. Talvella oli kumikengät ja sitten pakkasella laitettiin vanhat villasyylingät siihen päälle, että ei varpaat palellu. Sitten oli seuraavalla vuonna oli tuo Anna-Liisa Kaahanen oli opettajana, se vaihtui niin tiheeseen ne opettajat silloin ja en muista oliko se silloin, no sitten uusi koulu kun valmistui, niin Uittolassa oltiin sitä ennen, oltiin koulussa ja siinä keittäjä keitti hellassa ja hämmenti ja kuunteli aina, miten koulukkaat lukkoa läksyjä. Ja se oli ihan niin kuin kotona olisi ollut siinä äiti siinä koulukkaihin ympärillä. Ja se jää mieleen sitten, kun kai te keväällä sitä varmaan niin käytiin joissa ennen ruokailua pesemässä käet, niin sitä jälkeenpäin olen ihmetellyt, että miten se uskalti sinne laittaa sinne joen varten, kun kaikki lakattiin rintamalla sinne käsiä pesemään, että vaan ei kukaan puonut sinne milloinkaan siihen jokkeen. Silloin keväällä, kun oli hyvä ilma, niin siinä kaikki piiriin rupesi ja sitten aina yksi rupesi siinä laalamaan keskellä sitten. Ja aina kukaan rohken laalamaan. Ja kerran jäi sitten mieleen, kun velipoikiahan niitä oli useita aina yhtä aikaa. Ja minusta nuorempi veli oli ja sitten siihen aikaan se aina piethati tuli ja se oksenti sitten siihen opettajan pöydän lähelle oksenti sitten ja varmaan oli migreeni silloin, vaan eihän ne älynyt, että se on migreeni. Ja sitten minun piti se siivota. Opettaja sanoi, että sinä siivoot sen nyt ja minäkään en ollut, olinkohan 10 vanhaa. Ja hain joista vettä sankolla ja rikkapellillä enintä otin ja se oli kumma, kun se koko päivä haisi kädet sitten, kun ei ollut pesuainetta. Vaikka minä kuinka otin pestä ne kädet. Niin
Semmoinen on jäänyt mieleen. Se oli vissiin Kaarina ruotsalainen sillä opettajana ja se oli tosi mukava opettaja. Ja sitten se isä oli se Paavo. Paavo, kun se oli vanha jo eläkkeellä hyvin, niin se piti historiatunnin ja sitten tuo uskontotunnin. Ja sitten jos ei osana sitä oikein hyvästi, kun se piti omin sanon kertoa aina, se sitten se läksy. Niin se heitti joskus laiskoon ja sitten semmoista vähän vilunkia pelattiin, kun tuo Riitta oli, meitä oli 4 tai 5 oli samalla luokalla, niin tyttöjä ei ollut kuin minä ja Riitta. Niin Riitta sitten ehdotti, että lähetä yhtä matkoa poikkeen, että minä pien kirjoa sinne, että kato sinä siitä ensin lunttoon ja sitten häntä tuossa. No, Paavo opettaja sanoi, että no hyvin meni, että nyt saattaa lähteä kotiin. Ja sitähän se siellä oli talavileikit erilaisia ja kesällä tuossa palloa pelattiin ja mustista oltiin ja hiihettiin talavella tietysti aika paljon aina ja vältunnillakin ja oltiin jo sitten uudella koululla ja mieleen kun Uittolasta, niin kaikki, jokainen otti kamppeensa ja muuttui sinne uudelle koululle ja siellä oli valojuhlat oli sitten ja koulun vihki ja siellä oli paljon ihmisiä ja ohjelma oli lapsilla ja aikuisilla ja sitten se Anna-Liisa Komulainen muuttui sitten jossain vaiheessa opettajaksi sinne ja siellä oli kyllä samassa luokassa oli yhdellä aikaa 30 oppilasta. Siinä välillä oli kyllä sillä lailla, että oli laavantaina oli tipolaisilla ja koulua ja sitten ja siellä keitto oli sitten se ruokahomma oli, että piti leipäkakut olla repussa ja sitten keitto saatiin koululta ja se tunnusti, että se oli hyvä, että kun 11 aikaa oli se ruoka, niin se kyllä ei ole maistu hyvälle. Kun sitä ei aamuisilla tahdottu syödä mitään lähtiessä sieltä koululta. Semmoista se oli, että on kai niitä paljon niitä muistoja. Eikä opettaja ollut valvomassa milloinkaan ikkunasta katse kahto, kun että mitä ne puuhoi, joskus kahto varmaan, että siellä sai melskata pojat aina ryöitti hangessa niin kauan kuin itkemään rupesi, niin se oli kaiken mukava niistä varmaan. Ja pojat tappella raputteli joskus, että nenästä veri lähti, vaan ei se opettaja kuin naru vaan sitten. Nyt tullaan nykyisissä Vilman viesti, tullaan monta kertaa päivässä, jos ei tarvitse paljon mitään olla siellä tapahtuakaan. Vaan mukava sinne kouluun aina lähteä, että ei sitä milloinkaan jäty, että tahallaan poikkea siellä. Ja semmoista se oli. Okei. Okay. No niin, sopi. Toiset jatkoa siitä sitten. Muistoja. Kyllähän sitä varmasti, jos ihan rupeaa miettimään, niin kyllähän jotain mieleen tullaan mistäkin vanhasta ajasta. Se on jo tällä ihalla sen verran tuo muistikin alkaa valikoivaksi tulla. Että. Sitä ihan voi kun ajatella sitä aikaa 45 keväänä minäkin lähdin
opin tielle, niin onhan se jonkun verran toisenlaista kuin mitä ne nykyään on. Silloin justiin sota kun loppui, niin miehet tuli sieltä Kuudenvuon Savotasta ja meilläkin oli siinä isän veljiä kaikkiaan 6 kappaletta. Olihan niistä, jos yksi veljes oli silloin sota-aikaan, niin asui eri kattilakunnassa, mutta se on se kotipaikka semmoinen, että siellä pitkälti 20 henkeä aina syöntiaikaan jalat laittoi päivän alle, että ei siinä yksinäisyyttä tarvinnut potteen niin kuin nykyään. Se on tuolla televisiossa melkein joka päivänä ja joka ohjelmassa sitä päivällä, että miten on yksinäistä ja huono se olo, että ei oikein on mihinkään arvostamaan. Nämä ainakin jälkeenpäin, kun miettii sitäkin aikaa, niin voipi olla, että se aika kulttuu ne muistot, mutta ei sitä valittamista sillä lailla ole, vaikka se on niin paljon toisenlaista se eläminen silloin, että on ehkä vähän liian nopeasti tähän uuteen aikaan siirrytty, että se on vaikka siitä nyt jo on kohta 80 vuotta aikaa, niin onhan se ollut, on siinä ollut monenlaista laskua ja nousua, mutta tuntuu sen, että sitä enemmän on niitä tyytymättömiä nyt kuin silloin. Olihan se kouluhommakin, silloin kun minäkin aloitin sitä, niin justiin silloin sitten isä Joukkonen lähti siitä toiseen paikkaan asumaan, että sitten tuli sitä koulumatkoa 5 kilometriä ja sieltä syksyllä aina tällä lailla, kun alkoi olla keerin jälkeen kelirikko siellä, ensin maantielle oli 1,5 kilometriä semmoista mehtäpolokuvaa ja eikä ollut edes katuvaloja siellä, niin myrskylyhty pisti aina aamuisilla tulee ja sain antoi kättä ja sanoi, että nyt mä alkaisin mennä kouluun, että sä tuo kello kävellä. Sitä lähdettiin sitten hipsimään sieltä. Viisi vuotta käytiin sieltä 5 kilometrin päästä sitä koulua, sitten viimeiset vuot sitten isä järjestelivät ne veljekset niitä omistussuhteita, niin se isän porukka sitten tultiin siihen nykyiselle paikalle ja alkuperäiselle syntymäpaikalle. Sitten oli siitä semmoinen reilu kilometri vaan niitä loppumatkoja, mutta loppukouluaikaan, mutta sitten sillä olikin se koulu, se viimeinen luokka käytiin semmoinen niin sanottu jatkokurssi, että se oli yhtenä iltapäivänä viikossa. Sillä lailla se viimeinen vuosi meni siellä koulussa ja se on sillä just sitä aikaa, että sitten oli Öllisavotta Virmalla siinä ihan lähellä, niin sitten oli jo pöllintekopalsta siellä omissa nimissä, että sitten siellä jo pöllinteossa piti olla se muuten viikko kuin yhtenä iltana siellä koulussa käy. Ja silloin ei ollut, epähän sitä olisi semmoinen savottalainen jaksanen moottorsaho liikutellakaan, mutta nekin pokasahat, niin niissä oli semmoiset leveät ne kehykset, niin se piti talvella sitä puun juurta melko isosti lapioida ensin, että ei tule pitkä kanto, kun rupeaa puuta kuotamaan.
sitä se ne omistanut se kuoto, että olisi tästä vetänyt täältä tällä lailla sivusta sitä juurileikkoa, se piti tehdä tosiaan niin iso monttu siihen, että siihen sopii polovilleen menemään ja sitten vetteen niin kuin karhu keehästä, niin sitä sahoa siellä. Semmoista oli se viimeisen luokan koulunkäynti. Että ne, minkä ikäinen olit silloin? Se oli vähän niin kuin ammattikoulua sitten sinne metsäalalle. Minkä ikäinen olit silloin? No 14 vanha. Se oli rippikoulukin siinä sivussa, piti käydä aina sen savata ohessa sitten. Lapsilla tietettiin, kun alkoi kynnelle kyetä, niin kyllä sitä piti tehdä sitä työtä. Niin, kyllä. Kaikkea laajasta laittaa ja sitten kun pienempiä oli kerran, niin velmiehiä kun oli pienempiä, niin minä olin se lapsenlikka aina ja ei päässyt talvellekaan mäenlaskuun. Menin naapurin lapset ja kaikki ja äiti kun joutui navetasta, niin sitten minä pietin hirmu tormin illalla. Kyllä. Kyllä se on heidän tekoaikaan, niin siellä piti olla haravan kanssa siellä, kun me vesakoista semmoista luonnonniitystä teki heiniä, niin kaikki on jäänyt mieleen, aina kun ukki oli vielä semmoisessa kunnossa, että se oli siellä niittämässä, niin se piti sitten tarkkaan kuitenkin, niin, että se rati joku oli, niin Sehtemen Uutiset tuli kuuntelemaan, että se kun niitti aina vähän aikaa, niin kahto kelloa, että mitenkä se mennyt liivin taskussa oli kello, niin se kahto ja sitä piettiin peukkuja pystyssä haravamiehet, että joko se nyt alkaisi olla niin, että se lähtee uutisia kahtoon, että päästään pihkaan tälle itikatseen siellä vesakossa sitten. Sitten niin kuin heinäntekoaikaan, niin se oli siihen aikaan normaalia tuolla maan paikassa, että kun kolmesti päivää oli se syönti, niin päivälläkin, kun se on kahden aikaa se puolinen käytiin syömässä, niin ne sitten sen jälkeen niin ne aikaihmiset ne otti ne ruokalevot. Ne ukkikin rupesi pitkälle ja piippu hampaassa ja mä tein savuja siitä ja sitten kun se ei muista navettaa savuja, se vähän härpätu siinä, niin se vähän silmät meni kiinni, niin se piippu putosi lattialle siitä ja kun kopsahti, niin se silloin heräsi ja silloin se lähti sinne niitylle sitten, että siihen loppui se ruokatunti aina. Sitä piettiin aina vähän peukkua pystyssä, että jos se ei niin äkin nukahda sitten pikkusen aikaa, että se kerittää huilata. Vaan silloin ei tarvinnut sitä miettiä eikä heilutella peukaloita niin kuin nyt. Se pitää heilua sen peukalon, olipa se sitten ruokatunnilla tai missä, vaan syöntiaikaan, niin olla se kännykkä päivässä ja sitä harvojen välillä sitten. Että vaan se on aikaan kutakin, sanoo pässi, kun päätä leikattiin. Ja sitä ratilta kuunneltu hyvin paljon. No ei kyllä ne lauantain toivotut levyt tahtoi jäädä aina kuuntelemaan, kun ne olisi tullut vain ne pistit ratijon kiinni sitten. Ne laittoi aina linja-aaltoon sen kaupunkiin, se, että lataa se. Muistatko sinä sitä? Niin se akku. Niin, se on, kun ei sähköjä ollut, niin se akkumalaattori oli ja niitä sitten ei ollut lähellä niitä linja-auto, kun kulki, niin se Iisalammeen vei lataattavaksi, se on kerran viikossa lattuutettava. Niitä piti olla kaksi niitä akkumalaattoria, että ne oli vuoroon sillä lattauksessa, että pystyi kuuntelemaan uutiset, että
Eihän siihen aikaan paljon muuta radiosta, en kuunnellutkaan kuin uutiset ja sunnuntaina Jumalan palveluksia. Iltahartave ja aamuhartave. No aamuhartaus ja iltahartaus, ne on tietysti semmoiset vakio-ohjelmat. Ja Ukki kuunteli, siihen aikaan oli eduskuntapakinan piti, se oli E.J. Paavola eduskuntapakina, niin se aina ne viikon tapahtumat kertas, oliko se torstai vai perjantai-iltana, niin se tuli sitten se iltahartaavan jälkeen se eduskuntapakina, niin sen kyllä Ukki kuunteli hyvin hartaasti, että melkein saattoi olla melkein hartaammin kuunnelle kuin iltahartaavan, että se kiinnosti ne, se vähän sillä lailla karikoja aina puhuu. Hertta Kuusinen oli se SKTL:n kellokas siihen aikaan. Ja Sylvi Kyllikki Kilpi, niin Jonni kerran mainisti siellä, että on eduskunnassa puhumassa se Sylvi Kyllikki siellä. Ja se joku sitten siihen, niin se oli tarkoittanut sitä, että Sylvi Kyllikki Kilpi, niin ja se oli mennyt siltä, että Sylvi Kyllikki Kilpi. Ei kun Kylpi, niin se sieltä välihuuto kuului, että mä tarpeen tulla pesu Olli. Voisi olla hyvä ohjelma idea tänäkin päivänä tuommoinen eduskuntavakina. Kyllä. Nythän televisiossa tullaan. Se, mikä ilta se on, kun se tulee se kovan viikon ilta, se on vähän niin samantyylinen. Niin. Siinä vähän karikoidaan näitä niin päätöksiä. Okay. Niin. 40-luvun alusta on mä syntynyt ja siihen aikaan lasten leikit oli semmoisia, että se oli meilläkin oli mun naapurin tyttären kanssa sinne meidän kotien välillä metässä oli semmoinen paikka, missä me leikittiin. Astian kappaleita oli meidän astioina ja leluina. Ei ollut kummallakaan nukkeja, ei mitään. Kävyistä tehtiin lehmiä ja lampaita ja sikoja ja hoidettiin niitä. Siellä oli siellä meidän leikkipaikalla siellä oli riihi ja sauna ja navetta ja tuparakennus ja talli. Ja kaikissa oli elukoita. Ja sitten ne leikit oli yleensä sillä lailla ennen kouluaikaa. Ja sitten kun alettiin tulla vanhemmaksi ja meidän äiti piti pyhäkoulua, niin sitten oli se pyhäkoulun jälkeen oli semmoinen 2 tunnin nelimaljottelu siinä meidän pihassa. Ja siinä oli sitten pujat ja tytöt sekaisin ja sinne huuvettiin, kuka parasta oli. Mutta kun sitten se vaatetushomma oli silloin 40-luvun alussa, silloin ei ollut hyllyttäjänä vaatetavaraa. Itse tehtiin, kasvatettiin liina ja pellava, kerittiin lampaat, kehrättiin langat. Miesten sarkohousut tehtiin niin, että kudottiin kotona se kangas ja laitettiin sitten tehtaalle, jossa se niin kuin sitten tampattiin, että saatiin ne sarkahousut ja sarkatakki. Ja esimerkiksi mulla on semmoinen muisto lapsuudesta, että minun setä tuli sodasta omalle. Ja mistäpä oli hankkinut, niin oli saanut sitten miesten jalkorättejä semmoista harmaata kangasta. Ja äiti teki siitä mulle semmoisen suojapuvun. Isä teki kengät tai sitten isän serkku teki kengät. Isä teki sukset, kun lähdettiin kouluun talvella. Hiihettiin tuonne Honkasalmen kanssa koululle 4 kilometriä. Ja omaa tekosia, kun ei ollut kaupassa. Sitten jos siellä kaupassa sattui olemaan tai jollakin naapurin emänällä oli joku semmoinen, joka sitten oli niin kuin hän halusi pois ja sitten äiti halusi itsellensä, niin semmoinen muisto on minulla, kun äiti on ostanut kansallispuvun Vemmisjärven kansakoulun opettaja Hanna Tuovisilta. Haloselta. Kansallispuvun 3 kilolla voita. Ja sitten 0,5 kiloa on mennyt semmoiseen kankaaseen, joka on ollut toisen kansallispuvun helmasta lyhennetty ja siitä on tehty minulle kansallispuku sitten. 0,5 kiloa voita on maksanut se.
Eli se oli sillä tavalla vähän niukkaa, kun ei ollut sitä kangasta, ei ollut kenkiä tosiaan, kun itse kasvatettiin elukoita, joista sitten nahkat muokattiin ja joku teki. Siellä oli joku semmoinen kuin Kalle Korteläinen, joka teki kenkiä ja opetti minun isän tekemään, että isä teki sitten meille samalla tavalla. Se oli ihanaa joulu, kun pukki tuli, niin oli sitten isän tekemät sukset pukilla lahjana. Niille vaan mentiin sitten 4 kilometriä kouluun Mehtotaivalta, kun ei sinne päässyt muuta kuin jalan tai suksella. Ei ollut pyöräteitä eikä ollut asfalttiteitä, kun lähdettiin yhteiseltä mäeltä käymään Honkasalamella. Onneksi oli sillä tavalla, että mä ei yksin tarvinnut kulkea sitä väliä, vaan siinä oli sitten naapureista lähti vähän nuorempia ja vähän vanhempia opiskelijoita sitten siinä samalle kylälle sitten menemään. Ja sitten siinä meillä ei ollut sähköjä, meillä ei ollut radiota, meillä ei ollut mitään muuta kuin öljylamppu, jonka valossa sitten iltaisilla tehtiin, kun jos oli semmoinen vaikka kevää tai syksy, että tarvittiin olla siellä peltotöissä, niin äiti oli rappusilla huutamassa, että missä se viivytellä, että isäs on kylvänyt, että ala mennä karhitemaan. Sitten oli ilta myöhäinen, niin sitten öljylampun valossa tehtiin läksyt. Sitten minä en tiedä, mitenköhän se nykyaikana kävisi tämmöinen tilanne, että voisi käydä 2 luokkaa samana vuonna. Ja olen ollut 3. luokalla, kun se supistettu koulu oli siellä Honkasalamella, niin se syksyllä käytiin ja keväällä käytiin se ala-aste. Minä olin 3. luokalla sitten ja sitten oli Maila Suni opettajana ja hän sitten oli sanonut äitille ja isälle, että voisinko minä mennä suoraan 4. luokalle, ja niin minä menin sitten 4. luokalle suoraan. Ja koulussa oli sitten ne leikit, karttukuulopiilo, kuuropiilo, sillä oltiin, ja limaali, sillä oltiin. Pojat kiusas, kantoi meidän sukset jonnekin piiloon, niitä piti ehtiä. Ja siellä juostiin koulun ympärillä, näkyy siellä olevan vielä se meidän nelimaalikenttä siellä koulun takana. Minä silloin viimeksi, kun kävin siellä, niin katsoin. Muutaman maalinkin löysin sieltä kentältä, jossa sitten juostiin. Ja se ruoka, esimerkiksi minä kannoin opettajalle maitoa meiltä kotoa. Ja sitten naapurista oli se ihminen, joka keitti silloin alkuun ruokaa. Hän toi kotonsa maidon sinne ruokaan. Maito ja voileivät vietiin kotoa. Ja se ruoanlaitto tapahtui siinä tambuurissa, missä pojat teki käsitöitä. Siinä oli hella, jossa tehtiin ruokaa. Ja sillä reissulla on minun maidonjuonti. En juo maitoa. Kun se hella oli lähellä, metrin päässä oli minun reppu, ja siihen aikaan ei saanut vielä luokkaan muuta kuin kirjat. Ja lyytitäti, kun keitti ruokaa siinä, niin totta kai minä olin saanut, äiti oli talvella antanut navetasta lypsylämmintä maitoa pulloon, ja se palautettiin repun taskuun sukkaan, että se ei jäätyhän se. Ja kun lyytitäti keitti ruokaa, niin se suli. Ei sitä voinut juostaa maitoa. Sitten siinä on siinä tampuurissa asunut meidän keittäjä, Lyydia täti. Hän asuu siinä koululla. Ja aamuisilla, iltaisilla teki petin siihen höyläpenkille. Aamuisilla korjasi ja vei sinne komeroon. Ja rupesi keittämään ruokaa. Ja siivosi ja lämmitti. Ja ruokana oli hernekeittoa ja oli lihakeittoa ja oli velliä, puuroa. Ja sitten sinne syksyllä, jos ei siinä kankaalla ollut puolukoita ja mustikoita, joita kerättiin niin kuin yhteisellä luokan yhteisillä tunnilla, niin tuotiin kotoa 5 litraa marjoja, joko puolukoita tai viinimarjoja. Ja niistä sitten keitti puuroa ja soppaa sitten puuron päälle. Kyllähän se silloin 40-luvulla tosiaan se tavaran paljous ei ollut siellä hyllyissä, vaan se oli vaan jollakin lailla aina saatava jostakin. Esimerkiksi niin kun oli kesäkenkien osto, jota äiti ja isä
en muuten saanut, niin se oli lähettävä Iisalammeen sitten. Haettava sieltä, jos sattui sielläkään olemaan. Ja leluja ei ollut. Sitten minä olen saanut Nuken. Minä olen ollut yläasteella varmaan kuudennella, kun minä olisin ollut viidennellä tai kuudennella luokalla. Ja yläaste yläkoulussa, ei asteella. Ja tuota, meillä kävi sitten tuolta Iisalammesta yksi ihminen, jolle kun me poimittiin aina marjoja, lakkoja. Niin hän oli sitten laittanut joululahjaksi minulle tuota, semmoisen ison Nuken. Ja tuota, se oli sitten mennyt sieltä toisesta päästä rikki niin, että siinä oli tuota, näkyi semmoinen tukka keltainen, kun se oli semmoinen paperista tehty se pää. Ja isä alkoi äätemmä, että niin kuin se Suoma luulu, että meillä ei, tuota, ole, meillä ei ole vehnästä tehty, meillä ei tehdä vehnästä, kun on laittanut vehnäsletiin. Äiti rupesi aakasemaan ja totta kai, että minä menin sitä vehnäslehtiä kahtomaan sinne, niin siitä tuli lähtö äkkiä keittiöstä pois, että tämä ei kuulu sinulle, kun se oli se Nukke. Tämä ei voitu näyttää minulle. Se oli minun ensimmäinen lahja, tai ensimmäinen lelu, minkä minä olen saanut sitten. Ei ollut tavaran paljoutta, niin kuin nyt on. Mutta se, että se elämä oli jotenkin ehkä erilaista, vaikka sitä oltiin sillä työelämässä. Ja joskus se kyllä vähän tympäsikin, mutta sitä vaan sinne mentiin ja siellä osaa olla isän kanssa. Samoja töitä tekemässä ja se jotenkin tuntui sitten hyvälle se. Kun minun isä oli sillä tavalla, että isä ei ollut sodassa, vaan oli niin kuin siviilipalveluksena teki. Ei se olekaan, mikä sinne ei ollut, että sitä ei tultu immuuniksi sille työlle, vaikka sitä aloitettiin alta 10-vuotiaan. Niinpä. Tuossa äsken, kun siitä kouluruokkailusta sanoit, niin minun on jäänyt mieleen semmoinen silloin kouluaikaan se opettaja kehoi, että niitä on amerikkalaiset lahjoittanut Suomelle kalajauhoa, että koululaisille, että niihin proteiinihommat pannaan kuntoon. Ja se aina sitten, kun oli se ruokailu, niin se purki otti sieltä hyllystä ja lusikan ja kuluki jokaisen kuppailla ja antoi sillä lusikalla suuhun niin kuin ehtoollista sitten. Se oli kyllä siihen aikaan ei ollut totuttu niihin merikalloihin, se oli varmaan jostain seipistä vai mistä oli jaoettu. Turskasta varmaan, ja se oli kaikki ne ruotona jaoettu, niin se oli aika karkeeta, että siinä ei ollut oikein kovat terät siinä kannassa. Se oli melko karkeeta, ja sitten siinä se auto on se merikalan maku. Se ei se kyllä pahaa. Se oli pahaa suorastaan. Vaan sitä piti vaan syyvä, että ja onpa tullutkin sitten pulkkia. Muistatko, mikä oli sitten se kaikkein pahin maku, kun niitä annettiin aina aamusilla tai iltasilla suuhun? Kalanmaksa öljy. No, meillä eivät öljynästä, se syöttiin jaaheena. Ei, kun se oli kotona. Se oli kotona. Kotona oli kalanmaksa öljyä. Se oli niin, paha. Se ei tietysti ole ihan. Antoipa Koirakosken koulullakin, jos jätti ruuvan. Meidän lapset, kun oli koulussa, niin ei kun kala maksaa öljyä sille, jos ei tike. Se on sitten jo ollut. Ja joku opettaja pakotti syömään niin, vielä. Kyllähän sehän on tietysti niin opetuksen kannalta, että sitä ruokkoa saa niin. Ja minä tuossa mietin vielä tuolla sitä opettajahommaa, kun meillä kun se oli supistettu koulu, se oli tosiaan, että siellä oli syksyllä ja keväällä nämä ensimmäinen, toinen ja kolmas luokka. Ja sitten muutaman kerran, mulla on varmaan tuolla todistuksessa sen nimikin, mutta en muista sitä niin ulkoa. Se oli semmoinen, niin kuin edellisen kevään ylioppilas tuli meille opettajaksi sitten syksyllä. Ja siellä vähän näitä Nurunniemen isoja poikia oli ja Mynnimme isoja poikia oli. Ja hän oli tietysti, kun oli kaupungista, Iisalmesta, niin vähän erilainen se pukeutuminen kuin meillä. Hänellä oli semmoinen hyvin kappea hame ja valkoinen pusero, niin kuin kuulukin siihen aikaan opettajalle. Ja semmoiset ehkä 4-senttiset, 5-senttiset korot kengissä, kun se oli, käveli siellä luokassa. Ja kun siinähän on tuo, se lavaa se. Niin, ja hän käveli siinä ja tietysti kun sitten Jussi joutui laskeutumaan kaapille, niin se ei ehkä ollut eikä poikien mielestä oikein hyvännäköistä. Niin yhtenä päivänä kaikilta isoimmilta pojilta loppuvihko. Ja opettaja aina meni yhden vihkon hakemaan sieltä. Ja sitten siinä kävi niin, että yhtä vihkon hakkiissahan kaatui.
tuli itku. Opettaja poistui omaan huoneeseensa. Sen jälkeen tuli johtokunnan puheenjohtaja seuraavana päivänä ja se piti puhuttanut niille pojille, mutta tämä opettaja ei viihtynyt kuin jouluun asti. Sitten tuli vähän vanhempi naisihminen. Mutta kun miettikin, lähtisikö nykyajan opettajat semmoiseen paikkaan opettajaksi, että yhtään valoa ei naapurista näy? Tämähän oli silloin siihen aikaan Honkasalamen ja Nurunniemen koulu, nehän oli kuuluja siihen, että siellä ei kun yhden vuoden viihtyi opettajat, kun ne jäi emänäksi sinne sitten sen jälkeen. Niin, kyllä. Niin mä kävin meilläkin kaksi opettajalta joutui sillä tavalla lähtemään. Mutta se oli tosiaan niin, ja nytkin on viime viikolla jututin yhtä meidän entistä Honkasalmen koulun entistä opettajaa, niin voin sanoa, että oli se hyvä, kun sinne se Kalevi löytyi. Se oli Iisalmassa se ajomies, joka hänet vei sieltä. Lähtikö se yksi opettaja sen karkuissa joululta lähti jo pois? No ajattelepa nyt kysikin se ylioppilas, niin oliko se, oliko se niin oikeassa paikassaan. Että kyllä se lähti ja sitten toinen vähän vanhempi naishenkilö tuli hänen tilalleen. Mutta kun siellä ei ollut, se kauppa oli siellä Palosilla. Ja toinen kauppa oli Vehmasjärvellä ja Koirakoskella. Että siinä ei kyllä niin kuin herkuteltu oikeastaan siellä. Mutta sitten oli sillä tavalla, että kun nyyruniemeläiset kulki siellä Honkasalmen koululla, niin rospuutoaikaa esimerkiksi keväällä ja syksyllä, niin he olivat viikon siellä koululla asuvat. Luokan nurkassa niillä oli peti, kun ei päässyt jään yli. Ja minä muistan, kun Aro Mähönen on ollut semmoinen, joka on kulkenut syksyllä niiden koulukaiden eellä semmoisen riuvun kanssa, että se on kokkellut sen jää kestää, että ne pääsee yli siitä sälevästä. Nyyruniemen kouluhan tuli sitten, se tuli aika paljon myöhempään. Niinhän se on. Mutta silloin kun minä olin koulussa, niin nyyruniemeläiset oli siellä. Niinhän se on. Semmoisia mukavia. Nyt ajattelen mukavia, mutta ei ehkä silloin ollut oikein hirveän mukavia. Mutta hyvät muistot jäi niin kuin Honkasalmen koululta, ainahan sille vähän semmoista kiusaamistakin oli. Mutta jotain niin netihin niistä selvisi sitten seuraavana päivänä. Kun oli, jos esimerkiksi oli keittiönä, oli meidän kylältä se, jonka isä oli sitten johtokunnan puheenjohtajana, niin se selvisi hyvin äkkiä sitten, että sitä saattaa tulla puheenjohtaja sitten juttelemaan meidän kanssa. Kyllä siihen aikaan Vehmasjärvellekin oli Hanna Heiskanen opettajana koko ajan. Se on ollut jo minun isälle opettajana ja sitten oli viimeisiä vuosia, kun minäkin olin koko koulun ajan, niin kyllä se piti kurissa ja härän nuhteessa. Mutta tiedätkö sitten, kun se jää eläkkeelle, niin se oli Honkasalmen koulu. Olihan se siellä pari. Minun opettajana. Joo. Niin se on. Kyllä se on. Mutta se, että se on tämä nykyaika muuttunut sillä tavalla, että ei ehkä ihan niin. Se lapsi ei ole, se on niin vähän erilainen nyt kohdellaan ja huoletaan lasta, että se ei ollut siihen aikaan. Villahousut jalakaan ja hemekko päälle ja takki päälle ja ekun koulu. Ei ollut pitkiä housuja. Sitten joskus, kun minullekin alkoi olla jo koulu käyty, että sinne meni sitten jo 50-luvun puolelle, niin sitten esimerkiksi markkinoilla ihmiset kävi sieltä, sai sitten niin kuin. Mutta kun eihän teille nyt panneet pitkiä housuja jalakaan. Eihän se ollut naisen näköinen, kun oli pitkät housut jalassa. Ei ollut tyttö. Piti olla tyttö. Minun jäi kanssa mieleen, kun ensimmäiset hiihtarit, isähän se osti varmaan kaupungista ne ja semmoisen kirjavan puseron. Ja minä sitten, kun kartalla olisi pitänyt mennä maantietotunti, niin minä en Ilenä lähteä. Minä ajattelin tänne Naaraan, että kun minulla on pitkiksi jalassa. No opettaja sitten käski mennä, niin no minähän menin ja tiesin sen. Mitä piti näette sieltä, niin sitten minä ajattelin, että no eihän tässä mitään ollut. Se tunnusti vaan, että ja lämminhän se oli. Kyllä, kyllä. Niin siellä on, niin sitten siellä koulupihassa, kun oli niitä leikkejä, oli karttukuuro piilussa ja siinä oli se
pihamaalla oli se liputanko. Siinä karttuherra jo seisoi niin kauan kuin toista jo meni piiloon. Sitten siellä saunaeissä on semmoinen sahajauhokasa, hiekkakasa, niin siellä oli meillä siellä sitten tuota sitä tervapattoa leikittiin. Kuka muistaa, minkälainen on tervapatto? Kuka muistaa? Se kun semmoinen, no lapset menee tällä lailla kiekkaan seisomaan ja yksi kiertää ympäri ulkopuolelta. Ja jos sitten jättää semmoisen merkin jonkun taakse ja karttuherra kiertää ja sitten ja jos ei se huomannut sitä, että se putoisi se kalikka sinne selän taakse, niin se joutui sitten sinne muuta pattaan. Seuraava kierto. Tämmöisiä. Viivarilla jotain lisättä. No, minä olen näitä koirakoskelaisia, olen leikkinyt sitä kaksi kilometriä on tuonne minun kotiin matkoja. Kesällä kuljettiin jalat ja talvella suksella tänne. Tämä oli jo tämä Koirakoskella tämä koulu, mikä on nyt Rebekan hoitokotiin. Ja opettajana oli Anna-Liisa Komulainen ja Toivo Harmonen. Komulainen oli alaluokalla opettajana ja Harmonen yläkoulussa. Jatkokoulu käytiin sitten Aittokoskella. Se oli keväällä, oliko se kaksi viikkoa, kun siellä käytiin sitä. Tämä jatkokoulu. No semmoinen muisto on siinä kouluaikaa. Me oli Niirasen Paulin kanssa aika hyviä kaveria siihen aikaan. Ja pulpetithan oli, että niistä kaksi istui aina rinnakkaan. Niin me kilttinä poikina aina syksyllä mentiin luokan perälle rinnakkaan istumaan. Niin keväällä oltiin eessä ja tytön vieressä. Teillä on tämä leikko hurmuria. Sillä siinä kävi sitten aina. No kiusasiako sitten tyttöjä sillä letistä veti? Ei, me sillä tehty. Minua ainakin letistä veti poika takana, kun istui saman luokan poika, niin se mukaan niin kuin hevosella ajoi, niin hirveästi repi, että ruski. No joo, ei. Ja näpistel aina. No sitten minäpä kostin yhden kerran semmoisen, kun se Arttu kovisteli näin, niin minä kostin sille. Mä olen tatueeras vieläkin. Joo. Kun me Kortelaisen Aunan kanssa istuttiin heidän takanaan, siinä on Arttu ja pahas on toinen. Niin me jo yhden kerran, kun ne siellä kiusasivat, me lupetin kannalla lyöttiin niitä päähän. Mm-hmm. Ei ne tokenut. Mutta sitten meillä oli ainekirjoitustunti ja sitten ensin kun se jatkui se kiusaaminen ja minä kastelin kynän musteeseen ja se huusin sanon Artulle, että Arttu, se kääntyi minua katsomaan, niin tässä on silloin tatueeras tässä meillä jo hyvin kauan kun me katsottiin, se on siellä vielä. Mutta ei sitten kiusannut sen jälkeen. Mutta siihenpä se minun niin koulun käynti sitten jäi, kun kanssakoulu saatiin käytyä, niin sitä piti lähteä. Savotta ja meillä oli hevonen oli ja talvet oltiin tuolla firman ajussa ja hevosen kanssa. Ja Savotan kämpällä minä olin rippikouluikäinen ja siellä oltiin isän kanssa viikot siellä kämpällä sitten ja isä sairastui ja minä jäin yksinä sinne rippikouluikäisenä hevosen kanssa sinne Savotta. Ei mitään, hengissä minä selvisin sieltä. Siinä joku joitain viikkoja meni, että oli yksi. Sitten ei muuta kuin aina kesällä mehtä töihin. Täällä kesät piti olla tietysti kotona aika paljon kuin heinäntekoaikkoja. Se oli siellä ainut poika, oli minäkin meitä. Meitä oli neljä sisarusta, kolme tyttöjä minä. No se, niin kuin Eelan tiedät, sinä minun vanhin sisko, niin se haastoi kouluaikaan semmoista, niin luokkaretki olisi ollut ja en muista, että minnekin se Etelä-Suomen jonnekin linja-autoretki. No sillä rahat oli saanut kottoa, että se olisi sinne lähtemään, mutta kun ei takkia. Ja sillä oli tämä Kaarina Ruotsalainen ollut opettajana. Niin Kaarina äitiltä oli saanut takin siksi aikaa lainaa, että oli päässyt reissuun. Minun vanahin veli ei päässyt, kun ei ollut puatteita. No niin. Ei sitä köyhimmissä paikoissa, jossa oli
penskoja paljon useammassa paikassa, niitä tahto 10 olla. Niin. Ei niitä ollu siihen aikaan niitä merkkivaatteita. Ei. Nyt ei kelepoa. Niin tuota, oli siitä, siitä hyvä, että ei kukaan riostele niitä vaatteita, niin kuin nykyaikana viepät kengät jalasta ja takit vielä, kun on niitä merkkikauppeita. Semmosta se oli siinä. Kyllä se oli se. Työnteko oli niin kuin se kaikkein tärkein. Eikä ne maksana, että kun tiet tuo, niin saat rattoa nykyaikaan, niin ne on toisenlaisia, että niitä pitää palata. Niin, sä uitoa. Kempä, niin. En ollut vaan parkkuilla oli. Minä olin vierätyksessä. Joo. 100 kuutiota koivurakkosia syysin tiikoja. No niin, niin. Yhtenä yönä. Kuitenkin uitossahan se on ollut. No. Ja voidaan kyllä paljon oltiin vaan erin kokkussa aina yksit ja metäs siihen. Kouluaikaan jäi semmoinen, aina lauantaina oli marja puuro sillä koulussa, niin se oli semmoista herkkua. Pulkkapuuro. Lämmintä oli vielä, niin se oli makkeeta. Silloin oli lauantainakin koulu. Sehän piti viedä kouluun, niin jolla aikoi 5 litraa puolukoita ja 2 litraa mustikoita. Sitten kun oli 50, oli tuota, paikastaan, niin kuin meiltäkin oli jolla aikoi 5. Niin se oli hirmu marjalasti. Vaan sitä oli marjoja ja sitä poimettiin paljon ja kaappaan myötiin. Että. Sen takia mä sanoin just se, kun se Honkasalman koulun ympärillä se pettäikö, niin siinä sitä poimettiin ne marjat, jos siinä oli kerran. Ei silloin ei tarvinnut tuua, mutta jos ei ollut siinä, niin sitten ei tuua. Sitten Harmosen aikaan niin ne meni marjaan, koko porukka meni ja sienessä käytiin myös kansakoulun aikaan ja sitten valokuvaakin on joku, että myös siivottiin ja sitten keittäjä niistä ruokkoa valmisti. Porukalla siivottiin ne. Niin se piti tehdä. Sehän on melkoinen säästö sillä lailla. Ja ihan hyvä niin oli. Että. Pidetäänkö luomutauko? Voidaan pitää kyllä. Jos on. Hengähdystauko. Ei. Ehkä olisi muuten tullut tätä kirjaa, jos ei Kaarina ollut. Niin. Mitenkä? Että ei ehkä olisi muuten tullut tämä kirja tolalleen. No, oikeastaan on. Niin. Topia on tietysti innokas. Oli vaan tuota Kaarina sitten tämän kokous sillä lailla. Niin, siksi mistä isolta alalta tuli tähän tämä. Tätä pohjaa. Tuossa on Huntuksen tämä Martta ja Matti ja tytöt. Oliko tämä vähän ajokoisesta jotta hinnoja tai tuossa? Niin teki ja kuorma-auto oli. Tämä on sairaanhoitaja tuossa terveystalolla. No niin, se on silloin ensimmäinen ja eipä siinä tänne muita olla. Kaija oli alla. Ja tuo Maija oli tuo isompi tyttö. Vuotta vanhempi oli minusta tuo Kaija. Topihan se on tästä koskiomista niin. Siellä käy monenlaista kuuluisuutta laskemassa tätä koskia. Niin. Yhden kerran minäkin siinä oli, silloin kun olin tuolla kunnan valtuustossa ja hallituksessa, niin ja tähän vieraita siinä oli iisalamelaisia silloin, kun sitä porukalla laskettiin tuo koski, jokireitti kokoon. Joo. Tahvoräkkö on siinä. Tahvoräkkö. Mäkin huomen tämän. Ostin ja sitten tästä helposti särkyy nuo kannet lähtöön irti, niin Aalis on niin paljon sitä luki sillä lailla, niin. Ja sitten toisen ostin.
Akulan Liisa. Liisa se monet herrat passasivat. Niin, että muonitti siellä Reetti ja Anna. Teki tuota riihileipeä teki ja kaikkea kokkelpiimeä. Ja kyllä se on puavuukki tuo topakkasin ponttuun tekoaika. Ponttuun ihan minun muutamilla vuosilla, niin se oli tuota, silloin iso tuonne nämä juhannusjuhlat. Niin on se. Iso hommanen se tuokin ponttu, että kun olisi kattaneet, niin olisi säilynyt. Niin, se vähän tuota, niin. Siinä vähän se into lopahti. Niin. Äijän se muisti tuo puolukki sinne, kun se neuvo siinä, miten tehdään mittaa sitä niitä siihen ponttuuseen. Joo, siitähän on video. Katsottiin niin. Pätkä. Oliko se isä ollut? Onko se Alli sitten tuotu siellä sinne? Alihan on talakos. Niin. Tuossa on vetosponttu, niin kuin se taulussa. Mitä on tuossa keittiö niin. Niin, siellä. Oikein. Joo. Sitten kun näitä tarpeeksi sisustamaan, niin jää mieleeni tuota, 2 viikkoa, niin joka ilta oli sitten tuota, tuo tisarassi. No niin, varmaan kyllä siinä, porukkata oli. Kyllä siinä tuota, työtä oli. Tässä se on hauska mies, tämä kanttori Sonkajärvi, tämä Rytkönen. Se on syntyjäni Sonkajärvi, mutta Luusan kylältä. Oli kyllä semmoinen sulsoittaja, että se soitti muutakin eikä urkuja. Sitten oli hirmu juttu. Tuossa terveystalolla, kun on seurat, niin on jäänyt. Minä en hyvin iso ollut varmaan äitin mukana. En ollut vielä koulussa, niin tämä kun veesasi hirmu kovasti ja minä siihen, kun se on niin täynnä se luokka. Ihmisiä, niin minä joudun sitten lähelle sen kanttorin, niin sitten oli hirveän pitkät hampaat, huonot hampaat ja hirveän pitkät. Ja se kun veesasi hirmu kovasti isolla suulla, minua pelotti. Sanoin, että minä en ole tuota, minähän sanon, että jos on niin ruudallinen juttu, niin tässä on totta, kun viimeinen puhuja on elossa, niin tuota, kertovat tästä, että kun se tuota, oli sitten leskeksi ja sillä oli joku ikäheimo, Anni ikäheimo, ne oli se emännöitsijä siinä sitten, kun kanttorilassa asuin. Annikin oli ollut siellä lehterillä kirkossa ja viimeistä virttäväisenä, niin tuota, se lähtenä se Anni siitä urkuvarren vierestä, niin niitä portataan alas menemään. Ville väisen, että mä sohvin meille kahville. Sinne tulla hänen kallon kahville sitten. Niin. Siinä virittävänsä tässä sai kiertona sieltä. Riitan kanssa oltiin rippikoon. Isälle on tämmöinen perhetuttu, kun se tuota, isä on sinun poikamiehenä ollut siskansa kanssa, niin pappilassa se on ollut niin kuin vuokrattu ne viljelykset. Ja se on ollut semmoista aikaa, että siellä on vielä se pappi oli semmoinen, että se ei ollut kiinnostunut siitä karjahommasta ja muun hommasta, niin on vuokrana seurakuntaisen. Ne on siellä 50 vuotta, asuvat siellä vanhassa pappilassa ja niillä on lypsykarja siellä ja ollut. Ja niin se on tämä kanttorina, niin se on tuota, niin perhetuttu sillä tavalla, että se kävi sitten jälkeenpäin, että ruvettiin meillä niin tiheessä ja aina virkamatkalla varsin, niin on jo kunnissa siellä. Kova mehtämies se oli ennen tänne Sonkajärvelle tullut tuona Valtimolla kanttorina. Niin se sitten Sonkajärvellekin aina jonkin taksimiehen kasakki, niin aamuhämärissä niin ne oli ajanut aatolla siellä asti. Ja siihen aikaan kun lintuja oli paljon, niin ne sieltä tieltä ampunut niitä. Siihen aikaan ei ollut niin tarkkoa. Kuhmo Helleena on Jopila Anni. Tunsitko sinä tuon Helleena? Se on hyvin en minä sitä oikein muista. Luusan kylän ihmisiä.
Siinähän niitä on tuossa. Siinä on tämä. Niin, se on esitys siitä. Niirasen Niilo ja Reijo on tuossa. Ukki on siinä puolella. Siinä neuvoo, miten te... Niin, että miten te on leikit siellä. Niin, häijän se sitten. Se aina lähti tuota talakoisin sanoa, kun mummo oli vaan halavaatunut, sanoi aina, kun mä navetalta joulun, niin sanoi, että jos tuota mummon katot, niin hän lähtee talakoisin myös. Kyllä. Mä en keihän vaan. Ootakin, kun se neuvot tätä tekemään. Niin. Olisi se ollut tuo, kun olisi kato alle silloin. Niin, ennen kuin se mahdollisuus vaan, niin se olisi mielenkiintoinen. Sitä talakoon väkkiä paljon siihen aikaan. Paljon siinä on. Niin, sen mielenkiinto on sitten vielä. Olisi kun oli tehty semmoista niin kuin tuulenkuotopuista osittain, että ne ei ollut tärvellä tukki, niin ne sitten niin helposti vettyy semmoiset. Se ei ole niin lujaa, kun se on ihan tehty uniikista puusta. Eilan kirja tai yksikö Martin kirja, niin niillä on tuolla prosessissa. Niin, joo, siellä on. Marttihan siinä ajaa hevosia. Missä? Ei tässä. Koljosviljo. Eikö viljelijä koljosviljo? Ei. Kummasti se hevonen rupesi kieltämään sitä, että se seelas tuolla järvellä sitten aika kaakana kävi tuo ponttuuksen. Kierti vaan hevonen. Mitä ennen vanhaisia juttuja oli tavalla. Tuohan se palo tämä varasto. Sahupäivä oli, niin sitten kun ne pimmehämärässä on niitä, kun siinä on se tulinen muuri ja siinä siinä alla on ollut tuli tietysti päivä, niin se kova levy semmoinen niin ollut, niin sitten joku kulettama sinne lattoon sen. Ja siinä on hulokkoheeneen oli, niin sehän hirmu roihu on kohta ihan tuonne niemelle näkyy, kun se hanki oli koko järven alue punaisena, kun se palaa. Joku verran on Mikko Mihtaa siitä. Niin. Tämä digitaalisessa muodossa. Tämä näyttää näyrellekin kirjaa. Ei. Ei. Kyllä on siinä. Siinä vanha on asia. Jokainen kulttuuriteko on ollut tuollaisen kirjan tekemään? On kyllä. Monella vuodella sitä jaettiin kasataan. Minä en ollut ollenkaan sitten siinä. Joo, minä olin siinä porukassa. Niin, paljonhan niitä on ihmisiä. Ja sitä on niin kuin Niemeltä. Äijänkylät tuossa on. Niin. Äimäsärven on sota-aikaan ollut ilmavalvonta tornina sitä Vähmäsjärvellä. Tämmöinen torni oli. Siellä on ollut latat päivystämässä. Ja minäkin olin noin kuvaukana, kun siellä sitten nuo virmat kesäksi aina tuon palovahin laitto. Niin siellä oltiin tuulipaloja vahtimassa. Mehtäpaloja. Aika pitkälle näki. Vehmäselle asiat on hirmo tuttuja minullekin, kun äiti aina puhui niistä. Niin, kyllä. Saarimäkeläisiä.
Tuomma Villiina. Tämä. Kuka? Setä Tuomma Villiina. Niin se on. Pikku tyttönä. Eli Vaavala oikeastaan. Niin se on. Sinulla setä ja minulla eno. Tuomassa. Pusti Stabia, se on paljon tuolla vahtoamassa kanssa. Tuolla tornissa. Niin kuka? Tapiutu. Niin, se on sitten kun siinä vielä sen, sen äsken, mikä tuli sieltä torni, niin sitten on semmoinen kolmiomittainen torni. Niin. Se on paljon korkeampi, niin siellä oli tämä Tapio Puusti, niin kuin oli se vahti, se on monta kesää, katsot siellä vahtina, niin se nousi aina sinne kolmiomittainen torni sinne ylälavalle, ja siellä on haateri matkassa, niin se, siellä soitteli päivät sitä haateria, niin näkymä ja häänäpäällä, niin siellä valsin tahtiin saa vetellä haralla. Jos tämä kolme mittausta on, niin osa sitä isoa projektia, kun meni Suomen halki näitä mittatorneja. Niin, siihen systeemiä ne oli rakennettu. Mitattiin etäisyydet tornista toiseen niin kuin tarkasti ja jollain kohdasta kolmien mittauksella. Joo. Saatiin käsitys siitä, kuinka iso maa tämä oikein on. Niin mitenkä? Et saatiin käsitys, kuinka iso maa tämä niin, oikein on. Niin, kyllä, kyllä. Siinä on Serkku Elman, niin se on semmoinen iso joukko lapsia, 19. Lasten lapsia on siihen aikaan ollut 50, vaan sitten on katsottu vielä tullut jälkeenpäinkin. No mitenkäs paljon tuota, niin kuin silloin tuo Tuomas Eno Eero, eikös niitä ole sitten niin kuin Villina ja tuon Tuomas Enon jälkikasvua, eikös niitä ole ollut sitten jo 500? Niin, on varmaan, kun se niskataan sukukirja, niin, niin. Siinä on monta sivua sitä. Tämmöisiä taikafilmejä näissä Pohjois-Koskelta, jotka Vilho-Ruotsinan on ottanut aikoinaan. Se on käyvän Vilho-Ruotsinan. Ja minä olen kirjoittanut jo. Ja löysin mun kirjasta. Eli se kiinnostaisi mua, että tunnetteko tai tunnistatteko ihmisiä siitä, niistä taikafilmeistä, koska ehkä ette olekaan että vielä tapa, että me nähneet näitä kaitofilmeja. Tämä on 78. Onko se tieltä? Täällä. Joo. Hyvä. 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 Tämä on 78. Tuo on 82 nyt sitten seuraava. Niin, kyllä. Onko tämä se joka on se joensuulainen se? Saarista. Saari. Se suottaa se on. On se ehkä. Jaakko Saarista.
Olla mitä monta useita istumutolla kesänä. Oli niin. Nyt eläkö sanoa meidän vedekin? Nyt se molusta. Vaikka vesihto on. Tämä rupas ohi. Niin, rupas. Hukku se tukki. Ei kun no, ei se jalan välissä. Kahareet. Tuo on varmempi asia. Ei tämä ole se saaristo, vaan onko tämä? Ei oikein sen näköinen. Kuvailu on ihan sellainen tuolla vaan se kertoo, että kun sä luit tuossa on ollut aika paljon ja eikä osana uija. Niin. Niin se tukilla laskena ja sitten huomana, että on semmoinen silkki poikkitella, niin se on hypänä sen yli ja siihen puun päälle. Sitten jo jalat tarttu. Niin. Sitten minun miesvainoa huosta sitä, kun se on Teemukihan vainoa jo, eikö se ole? Onko Teemuk, onhan se Teemukihan, on kuollut. Puhtisen Teemu on kuollut. On. Niin ne on Teemun kanssa Puhtille lähtenyt yhdessä sitten, kun ne on sydänsalaivat yhtä matkoon. Ja on tullut jalan ja sitten niitä on vähän harmittanut, että ei kehtynyt keväällä ennen. Ne on ottanut tukiin tuosta. Ja sillä vaatteet on pantu pikkuhousuja vaille nyyttiin ja vyöllä tähän näin ja posti siihen. Ja sitten ne on aina uinut tuonne, niin kuin tuonne mitkä on pohjukot, mitten on tuolla. Niin niille ja niistä on hypitty ja sitten mä tyin viime lehto saadaan ja toinen mennyt kottisessa. No niin, jos siellä postimiehet. Eiköhän se lehtikin ole märkä ollut, ne on halunnut. Tämä on 79 vuoden. 79 vuoden. 79. Siinä on ollut vielä tuo liiteri tuossa. Niin, kyllä. Jälleen kerran minä kävin sen aikaan. Kuka tämä on ottanut? Kustiraatioajana. Se Seppä. Kustiraati. Niin. Seppä Kusti. Niin. Olen aika paljon aineistoa kerännyt hänestä. Aha. Ja kääntänyt uranin kielellä. Köyden vetää. Tätä me veti aina ja niinhän se on. Yhden kerran sitten niin ja tuo hartaslassin ympärille pistivät tuon narun, että painat tuon paksumies. Niin kohta joku sanoi, että nyt löysätkin, että Lassi tukehtuu kohta. Niin kun se on jo ihan... Eikö se tuossa olekin, kato? Eikö tuo ole, vai eikö se ole? Pyhäroosut on aina niin siinä nurmessa ja sehän ei lähde... Eihän se lähde pesemään mitään. Sitten ne lopetti sen. Köyvän vetämisen. Niin. Siltä on rajana, että... Kalle, eikö tuolla ole tuo... Vännimmäistä tuo. Eskelisen kanssa. Ja kukas on tuo Vallisen Pertti, joka on tuo passo, tuo iso johon käytti. No se on semmoinen hyvin, se ei ole ainakaan äkäinen opettaja hyvin liian niin semmoinen kiltti oli, että se sitten niin kuin pojille aina piti, enemmän piti sitten sitä komennusta heti arestiin poikia aina, ja kun tietysti ansaattikin sen. Sitten jäi mieleen se, että ne paljon kävi niin kuin iltaisilla kylässä, että ne haluttiin tutustua sitten niin kuin kaikkiin. Niin, ne tuli sitten, koko perhe tuli sitten, oli se, että Kaarina oli ja ne vanahemmat oli ja Pekka oli sitten pikku, se niin kuin Kaarina veljen poika, niin opettajanahan se on ollut sitten Sonkerin, onkohan se eläkkeellä.
vaan terve kuvaajakin on täällä paikalla. Niin, niin se oli niihin mukana aina hyvin villipoika oli se sitten. Aina kun siellä oli sitten pienempiä lapsia siellä raiskiossa, niin se sitten ottivat sen, että oli vähän niin kuin siinä vähempänä siellä, että kun se oli villi semmoinen pienempi. Niin semmoinen on jäänyt mieleen ja sitten niin kuin siihen aikaan piti kästöillekin niin tuoda itse ostoon langat, jos ne aloittiin tai essu tehtiin, niin sitten kangasta olla. Niin Kaarina hyvin usein, niin se sitten osti itse langat ja antoi sitten meille, kun meitä on niin kuin kaksi vaan oli samalla luokalla tyttöjä, niin tiesi, että ei ole oikein kotoa varaa ostokkaan niitä aina niitä ja Esu kankaan antoi. Ja täällä tulee tehty tikka rouda, niin saapui. Hyvä. Semmoisia on. Hyvä se, missä käsissä on rooja. Ja seuroja oli hyvin usein ollut niin kuin koululla seuroja piettiin. Ja sinne tuli joku aina sitten puhumaan muukin, semmoinen maallikkopuhujakin oli ja pappi ja siellä oli paljon väkkiä luokka päällä.